ollaan oikeastaan konsultoimassa niitä oppilaita, varsinkin täällä Suomen päässä, niin kertomassa vähän, mitä tähän yrittäjyyden haasteisiin kuuluu. Ja myös tässä niin ravintolatoiminnassa tässä on kuitenkin paljon opiskelijoita, jotka ei ole ravintolatöissä ollut aikaisemmin. Ja sitten se oikeastaan se suurempi osa, mikä meillä on, niin on sitten tuolla Espanjan päässä, että sinne tulee sitten tämmöinen suomihenkinen ravintola, jossa juuri on mukana sitten. Totta kai kiinnosti tämmöinen, että missä oppilaat voi opiskella yrittäjyyttä. Ja sitten muutenkin, kun oli vielä kansainvälinen projekti, niin se oli se, mikä siinä kiinnosti. No, hyötynä se on, totta kai siinä on markkinoinnin, että ollaan näkyvyyttä juurelle tässä, mutta se, että mikä oikeastaan, että voidaan antaa jotain oppilaille, että se on se oikeastaan tärkein siinä, että voidaan, jos on kiinnostuneita yrittäjyydestä, niin voidaan opettaa heitä siinä jotenkin. Ja myös sitten meidän tuo keittiöpuolelle niin ihmiset opettaa aika paljon noita oppilaita sitten keittiötyöskentelyssä. Pastisteria ja Comasis, mistä on nämä kaksi yrittäjää nyt täällä töissä tällä hetkellä Perhossa, niin heidän ravintolaan sitten perustetaan tämä 8 päiväksi pop-up ravintola, mikä on, se ei ole varmaan juuri nimellä, mutta oppilaat sitten päästää millä nimellä se on, mutta nimenomaan suomalainen ravintola sitten. Ja sieltä tulee varmaan olemaan meidän, koska juuri tunnetaan pienistä suomalaisista alkuperäisistä eli meidän sapaksista, niin tulee olemaan, koska heillä on sitten taas iltaisin tapaksia, niin vähän niin kuin tehdään sitten suomalaisittain niitä. Joo, kyllä tällä kokemuksella voin suositella, että ei ole liian raskas ollut meille, että se on ihan hauska tapahtuma ja ne varsinkin nämä kaksi muuta, että kun me oltiin Antin kanssa alun perin tässä mukana ja sitten meidän Maija ja Kristos tuli mukaan, niin kumpikaan ei sanonut kahta kertaa, tai siis tarvinnut miettiä kahta kertaa, vaan sanoi heti, että joo, lähdetään ja selvästi on tällä hetkellä tyytyväisiä siitä, että on ollut. Ja ei voi itsekään sanoa mitään pahaa tästä. Ihan hyvällä mielellä.